tärkeimmistä asioista, mikä on herättänyt tänään miettimään, on se, että meidän täytyy yrityksenä, meidän ja meidän asiakkaiden täytyy lähteä kasvattamaan meidän strategiaa niin, että me otetaan meidän kumppanit yhä vahvemmin mukaan siihen. Se vaatii uskallusta, mutta ilman sitä uskallusta me ei voida kehittyä ja me ei voida myöskään olla sen muutoksen edelläkävijöitä. Se on yksi sellainen asia, mitä meidän tarvitsee lähteä ajamaan vielä vahvemmin eteenpäin. En välttämättä ehkä niinkään uusia, mutta sain vahvasti vahvistusta niille asioille, minkä kanssa tässä painitaan ihan päivittäin ja pyritään mukauttamaan tätä meidän liiketoimintaa nykyaikaisiin haasteisiin. Oikeastaan lähteminenkin jo tähän uudistamisen aamupäivään oli semmoinen hyvä heräte, koska vaikka taantumassa eletään ja vaikka ehkä sellainen normikiire ehkä bisnesmielessä ei ollut, niin se on ehkä tavallaan tuonut sen tarpeen erityisesti hakea uusia kuvakulmia toimialalle, jossa ainakin itse olen toiminut tosi pitkään. Ja tietysti yrityksen toimitusjohtajana niin tietysti aina katsoo peiliin, että mitä voi tehdä asioiden eteen uudistakseen asioita omassa yrityksessä. Ja täältä oikeastaan, mitä mä sanoisin, sellainen tietty tietous, että on teknologisia mahdollisuuksia uudistaa, on tietysti taloudelliset resurssit pitää olla kunnossa, mutta viime kädessä se on oikeastaan ihmisten omasta asenteesta ja rohkeudesta kyse se kyky uudistua. Ja ainakin omaan johtamiseen täältä tuli suuria teemoja siihen, että pitää olla pitkäjänteinen, sinnikäs, rohkea ja ehkä aina vähän ajatella sitä, että tehdään pikkasen eri tavalla kuin aikaisemmin. Aika hyvin tuli näitä, mitkä on muillekin esteitä, eli puuttuu rohkeutta ja resursseja ja muita tämmöisiä, että ei olekaan yksin näiden esteiden kanssa, että se on kaikilla sama asia ja silloin kun niistä pääsee yli, niin ehkä silloin selvii pidemmälle kuin muut. No, tapahtuma on hyvin pitkälle oman agendan mukainen ja uskonkin, että uudistu tai kuole on ihan täyttä totta. Ja tapahtuma vahvisti sitä omaa uskomusta tähän uudistuksen pakkoon ja onkin sanonut, että viimeisen 2 vuoden aikana esimerkiksi B2B-myynti ja markkinointi on muuttunut enemmän kuin viimeisen 20 vuoden aikana yhteensä, jona itse on ollut oikeastaan tämän B2B-myynnin ja markkinoinnin kanssa tekemisissä. Viesti vahvistuu, omakin. Muutos on aina mahdollisuus ja muutos pitäisi saada ihmisissä tapahtumaan. Maailman hitain muuttuja on ihminen itse. Yritys muuttuu vain, kun ihmiset muuttuu ja ihmisten toimintatapa muuttuu.